No niin, morjens alku taas täällä. Tervetuloa taas Clash of Clansin pariin. Tällä kertaa ei niin pitkän tauon jälkeen, koska tätä on nyt vähän kommenteissakin kysytty tätä Clash of Clansia taas pitkästä aikaa, että tekisin vähän enemmän, joten tässä sitä ollaan, meillä menee näistä pumpuista tyyliä nää meidän jutut täyteen. Täällä on vielä tää lootkartta, me viime kerralla vähän jo heti tyhjentelepää, mutta silti on täynnä. Mitäs meillä täällä olisi niinku Elixir Collectori, se me voitais laittaa tosta noin saman tien. Se menee nyt vissiin maksimiin. Mitäs muuta täällä on? Pommi, eikö mä toi tykki tossa noin? Eikö tätä pysty? Pystyy noin siitä, niin siinä on tän pasen nää päivitykset. Tosiaan, mun varmaan kannattaa muistuttaa tässä vaiheessa siitä, että tosiaan tää mun base. Meillä on tässä se haaste, että me ei saada poistaa näitä pensaita sun muita, joten tää base näyttää sen takia täältä. Ja mä en tarjotuksellakaan oo tekemään tästä mitään topivaa baseita, vaan on tämmönen, joka näyttää hienolta. Siinä kaikki. Joo. Mitäs meillä? Voitais mennä tonne Builder Basin puolelle. Täällä meillä pitäisi olla nytten labra valmiina. Voidaan täältä lähteä kehittelemään lisää truuppeja, mutta sitä ennen. Otetaan tosta kiantit tulemaan semmonen 10 minuuttia, niin me saadaan ne vielä valmiiksi tämän videon aikana. Ja joo. Mä luulen, että me voitais melkein hyökätäs kerran täällä, ja sitten me mennään sinne välissä hyökkäämään. Tuolla toisessa pasessa varmaan. Itse en tiedä, onko meillä siellä turupit valmiina jo. Saadaan sielläkin puolella pokaaleita vähän lisää, niin saataisiin ehkä se saavutus tehty jossain vaiheessa. Tossa mutta on ihan varmasti kiantavampi tuossa noitten tykkien välissä. Me varmaan voitaisiin lähteä tyyliin. Barbei, se ei lähetä, kun mä tää. Ai jaa, se on semmonen, me laitetaan silti kaikki tohon noin. Ei ainakaan pommei. Ja toi näkymättömyys ei näkään kestä nelosluvulla kovin kauan. En oo tottunut tohon noin. Ei se kyllä menee alas, okei hyvä. Ja melkein saadaan vielä 50% tästä kanssa varmaan. Oho, aika lähelläkin itse asiassa. Mut ei ihan. Ihan hyvä hyökkäys kuitenkin mun mielestä. Tosiaan tarvitaan ne kiantit nyt, että me varmaan hyökkää niinku ihan kunnollakin. Joo, sieltä tuli voitto. Otetaan noin tosta pois. Mitäs täällä? Ahaa. Tää loppuu kohta. Onks meillä muuten noin patleramit meillä niinku täälläkin ihan? Pystytäänkö me käyttää? Pystyttäis. Laitetaan tosta kuulkaas niin paljon kuin saa. Ja mennään hyökkäämään nyt tän. Hei, single player mappeja voitais mennä eteenpäin. Joo, ton tän mitä vastaan me kustin aika pahasti viime kerralla, mutta nyt meillä on enemmän truuppeja, niin tää voi soituukin tästä näin. Otetaan siihen pari. Oho, meni vähän liian lähelle noi arvot. Otetaan siihen pari. Sinne pari kanssa. Ja noi ei toi näköjään tuotunut vielä. Sitten laitetaan tonne kaksi. Okei, meidän kielit näköjään kuulee aika nopea. Ja barbit kanssa, oho. Ei tästäkään ole ihan niin helppo kuin mä oletin. Sinne. Saisko tuottua? No ei saa. Noi riittää. Sitten tänne loput kientit. Ja tosta vaikka VP:t ja sitten vaan arsut sinne perään. Ja sit sisään. Saataisko edes yksi tähti? Joo. Tarvitaan. Täytyy kehittää täälläkin puolella näkee noita truppeja jonkun verran. Tässä periaatteessa saattaa noin kobot tonne kanssa, niin saadaan nekin pois alta. Ei tästä kyllä nyt ihan 50% tuu, juu ei. Voisin tässä käyttää lightningin, mutta ei viitti. Joo. Joo, mä hoidan noita sitten tosta, että se on mun toisella käyttäjällä kohta. Joo, täältä voidaan ottaa taas jonkun verran pois. Joo, mennään tänne puolelle nyt taas syökkätkoneen. Aivan! Vähän on ihan tyhmä. Tää pitää ensin ottaa täältä pois. Joo, mitä sitten? Voidaan kehittää jotakin muuta täällä näin. Meillähän on täällä niitä rakennuksia vielä. Crusheri on todella hyvä tässä näin, että laitetaan se tosta noin. Itse asiassa se taas oli niitä pommeikin kanssa, vai oliko? Ei ollu, okei. Tossa olisi tommonen, joka kannattaa kanssa saada tässä jossakin vaiheessa. Joo, mitäs sitten? Onko täällä jotakin keitettävää? Oishan täällä. Saadaan taas toi abilit, niin laitetaan toi. Otetaan se vaikka saman tien tosta noin. Game ei kuitenkin oo. Joo. Sitten
eteen. Mennään hyökkäämään, mä kevitän noikin tosta noin valmiiksi. No niin. Okei, tälläkin on joku kusseristeen näköjään saman tien. Meillä on nyt ne kinantit, otetaan ne. Ja laitetaan ne tulemaan tyyliin. Toi näkymättömyys ei kestä kyllä kovin kauan, että laitetaan nää vaan tähän saman tien. Ai ihan siellä on heti Tesla ottamassa, okei. Ja noi kiantit kuolee kyllä nopeasti. En oo tottunut nyt pelaamaan näillä pienillä uusilla truupeilla niinku yhtään. Pelaan tätä vaan silloin kun mä kuvaan meinaan. No joo, kyllä tästä 50% tältä silti tulla, kun toi tuhoutuu ja toi tuhoutuu, joo. Eikö ei tullutkaan ihan vielä? Saataks toi mainitosta vielä? Saadaan, hyvä. Ei se sitten ihan huonosti mennä kuitenkaan. Ne kuolee sinne. Jeps. Taisi tulla voitto, ainakin luulisin. Mä en tiedä, kuinka monta arvikaappia tuolla oli. Joo. Hyvä. Sitten Tesla tosiaan täytyy ostaa ton reikää. Täällä on muuten joku. Joku pyytää klaaniin sisään. Ei kovin aktiiviselta näytä, mutta päästä näin kuitenkin kerran videolle tuli tähän näin. Joo, sitten. Mitäs me? Voitais tänne laittaa melkein seuraava päivitys tulemaan. Tää on joku 3 sekuntia nyt tällä hetkellä toi. Apiilityy 6. levulla saadaan sitten vähän parempi. Moro. Okei. Nyt me otetaan vaan tää tästä ja sitten mennään hyökkäämään, kun tää viimeinen kiantti täältä on vielä tullut. Okei, mennään sitten hammaamaan toi viimeinen kirves täältä näin. Tänään onkin mennyt ihan hyvin nää hyökkäykset nyt. Ja tuolla on taas crusheri. Mä luulen, että se ottaa nyt näitä crusheripaseja vastaan koko ajan, kun mulla on itselläkin se nyt. Tekis kyllä mieli lähteä tosta reiästä, missä toi TH. Okei, siellä on Tesla vaan. Tää on siihen vaan kaikki kyllä tästä. Niillä ei oo mortaria kuitenkaan, niin ei tarvi huolehtia siitä, niin voi laittaa kaikki vaan tuon yhteen kasaan. Ai, noin menee, mutta nyt en tuonne noin, ne kuolee nopea sinne. No, saatiin TH alas kuitenkin. Jotta yritetään melkein saada labrakin alas. Ei saada ihan, okei, no. Eiku saadaan, okei. Mutta en kyllä nyt ihan tiedä, tuleeko voittoa. Se on 2 armeijaparkkia kuitenkin vaan. Katotaas. Jep, okei, tää menikin nopea. Täällä pitäisi olla vielä toiset, jep. Nää vielä voidaan pitää tänään. Ahaa, meillä on täällä kohti jo nää. Mitä nää on ramit valmiina, niin voidaan hyökkää näilläkin kohta. Taas sinne niin paljon kuin pystyy, kun tää kerran loppuu kohta. No, mennään aika hyviä kuitenkin. Joo, mennään nyt tänne puolelle sitten. Täällä on ihan just valmiina noi kiantit. Ja me pitäis varmaan päättää, että miten me halutaan täällä kehittää kanssa, koska meidän toi Noki on mennyt tuonne aika paljon tilaa kuitenkin. Laitetaan kuitenkin nää kiantit varmaan, koska me tarvitaan näille kuitenkin vähän enemmän elävää. Sinne menee ne. Sitten lähdetään hyökkäämään. 3 voittoa vielä. Okei. Täällä ei oo crusheria kuitenkaan. Melkein tekisi mieli laittaa tosta vaan noin kiantit, mutta tossa on ihan varmasti springtrappi. Tulee ei oikein mitään mieltä olisi. Tästä on parpeilla vaikka. Ai. Okei, jos... Okei, sen on pommi pelkästään. Laitetaan sitten noin tonne noin. Eikä springtrappi ei varmaan olekaan vielä täällä tehotasolla, että turhaan mä niistä huolehdin. Nyt noin parpit kyllä varmaan menee vähän liian edelle. Ai, niitä on 2 enää vaan jäljellä. No okei. Eikö on niitä 3 vielä? Tai ei kyllä ihan me teholas. Joo, olisi varmaan arsuja sittenkin kannattanut ottaa. Sinne kuitenkaan ei ollut kuin se pommi. Ai jaha, teidän näkee vielä, kun on aloittanut. Mites se menee? Perkillä arsuille. Paljon me saatiin? 33% vai mikä se oli? 14. Täytyisi vielä puolet enemmän saada. Tyyliin 2 rakennusta nyt ainakin. Pahalta näyttää itse asiassa. Meillä on varmaan toi meidän crusheri tuo vähän liian kaukana. Kyllä se taitaa tästä voiton saada ihan vaan tälläinkin.
koska saa ton parakin tosta kansalas. Jep. Kyllä me taidettiin hävitä tää. Katsotaas paljon me saatiin. Sä tosta joku... Aa okei, okay, noin vähän saatiin, no ei me siinä, ei siinä oo mitään mahdollisuuksia. Ei mennyt kahta käyttäjää samankaan, niin okei, okay, se sai sieltä. Okei, okay, meillä on troopit. Okei, okay, meillä on troopit valmiina, lähtee hyökkäämään saman tien. Ja nyt muuten en muistanut vaihtaa tuota Crusaderin paikkaa, mutta ihan sama. Nyt mennään arsyylisten tällä kertaa, laitetaan ne kaikki tyyliin tohon saman tien. Ja sitten me laitetaan nää kiantit tosta noin. Ottamaan damaget vastaan. Okei, okay, nyt toivotaan vaan, että päästään todella THL saakka noilla arsuilla. Tai BHL, mitkä tää nyt onkaan nykyään tässä yöpasessa. Joo, siellä on vielä aika paljon noita devuitua alhaalla, mutta kai me toi... Joo, saadaan me se alas varmaan tästä näin. 50% tulee kans, että tästä taisi tulla voitto jo, ellei toi meidän vastustajanystä jotenkin. Paljonko sarmikamppeja täällä on? Mä en nyt yhtään taas kattonut, mutta... En usko, että kyllä saa näin paljon otettua meistä. Meidän base kuitenkin on suht hyvä. Juu, ei saa. No, 65% pitäisi toimia. Tai riittää siis. Jep. 7% vaan, okei, okay, no niin. Mites meillä tällä puolella? Ramei on nyt noin puolet tällä hetkellä. Aika kauan näissä kyllä kestää. Joku pari minuuttia tyyli palentaa. Minuutti tasan, okei. Okay. No, niin ne tulee siellä, niin pikkuhiljaa. Meillä on muuten täällä nyt taas yksi rakentaja vapaanakin. Mitäs me keitettäis? Tätä pystyy kehittämään täältä näin. Ottaa se siitä, niin se menee yksi päivä. Tonni. Sitten sieltä. Okei, okay, täällä alkaa taas olla valmiina. Kaksi voittoa enää, niin sitten on tää... Tän päivän... Saaliskalassa. Suht helpolta näyttää, paitsi toi on toi arstuori tollain tossa tilassa. Melkein... Ei kyllä me lähdetään nyt ottaa tupla-arsuille tää tästä alas. Paljonkohan me... Oho, paljonkohan me tarvitaan tänne näin. Yrittääks noin jees. Okei. Okay. Sitten otetaan... Ai jaha, ne ei mennyt kannattamaan sitä. No. Tää on tuolla toi alas, se me saadaan. Saadaan varmaan toikin tuolta. Ja sitten, okei, okay, hyvä. Ei tai et kyllä enempää saada. Koitetaan tuota tykkiä tosta vieraksi, se on sen verran vähän hopeet. Juu, ei, okei. Okay. 34% yksi tähti. Vois kyllä riittääkin jopa. Juu, tänäänhän menee hyvin. Onko mä niinku hävitti vielä yhtäkään? Yksi hävittiin. Muut on voitettu, okei. Okay. Tuossa muuten näkee hyvin, kun... viime videosta on nyt aika... missä lukee? Minuutti sitten oli toi. 18 päivää sitten on viimeinen kuvauskerta. Joo. Meillä on noin kohti jo valmiina. Mennään nyt katsoa, mitä noin battleramitilanne täällä. Nämä vaan ilmestyy tänne tällä. 12 battleramia, noilla saa varmaan jo kolmelle täällä. Yhden TH-vitosen vai mikä tää on? TH-vitonen. Ne on kuitenkin samat kaikilla levuilla, että ne on tehokkaita varmaan näillä alemmilla tasoilla. 10 minuuttia kestää vielä, että me saadaan noin valmiiksi. Ne varmaan ei mitään niille silti vielä. Joo, nyt se mennään hyökkäämään siellä single playerissa, että... Että ei mennä kuitenkaan multiplayerin puolelle, että en tiedä miten ne siellä toimii. Danny Boy pitäisi edelleen. Mä oon nyt kaksi kertaa kustut tälle paselle. Kyllä se varmaan siitä niinku mä vaan spämmään ne noihin arstuorineihin yks kerralla. Joo. Mennään sitten hyökkäämään vielä täällä näin. Tää on meidän viimeinen luuttisaalis tälle päivälle. Tää onkin itse vähän pahempi base jo. Tehdään nyt sillä, että me laitetaan giantit tosta, me laitetaan tänne parit. Ja sitten me laitetaan
tuohon ensin yksi ja sitten kaikki vaan siihen, niin ja toivotaan parasta. Okei, okay, näköjään kuoli jo toi yksi. Okei, okay, joo, enää tarkoittaa noihin meidän arsuihin nyt. Ei nyt mennyt ihan niin kuin piti. Olisi varmaan kannattanut vaan laittaa kaikki järjestöt tuohon samaan, jotta se tuli teihoa, mutta nyt saadaan ainakin täältä tää 50% ylhäältä, että ei se varmaan niin paljon haittaa. Ai joo, ei mene aika keskellä. Jep. Juu, no ei se nyt sitten ollutkaan. Ihan mä olin tässä tullut menettyne vähän oikeammalla, mutta se on ikinä tuossa vähän keskeltä. Okei, hyvä. Nää nyt ei oikein osaa hyökkää ollenkaan. Meillä on nyt niinku täynnä jo nää eliksiirimittarit täällä näin. Periaatteessa voitais kemittää täältä sitten valmiiksi laittaa seuraava kehittymään. Seuraavaa videoa varten. Hetkonen. Pystytäänkö me? Ei pystytä. Me tarvitaan tota noin niin... tänne lisää. Oho, mitäs me niinku... Mitenkäs me nyt saadaan niinku lisää, kun meillä on vaan... 170 tonnia tuolla noin. Niin me pitäis rakastaa 20 tonnia tota noin niin... siihen ihmeen... juttu. Ei kun niin. Mä oon ihan tyhmä. Tossa se on! Joo... kemitetään nyt sekin varmaan 200 kemiä tyyliin käyttöä tähän näin. Ja nyt me tarvitaan crusheri sitten tyyliin ton... laitetaan se vaikka ton tilalle tohon noin. Sitten me laitetaan toi tuota ulos ja laitetaan tää sisälle ja... laitetaan toi parakki tonne noin. Näin. Joo, nyt on se tehty. Tossa menee taas jonkun verran. Täältä semmosin kemit ei ole edes varaa. Okei, mennään syökkäämään tänne näin. Meillä ei noita kemiä tosiaan enää niin paljon, mutta kai tää tästä ihan 15kin vois mennä. Meillä on CC:kin tuolla vielä kaikille lisäksi, että kyllä tää tästä. Ei tänne pitänyt mennä. Toivotaanko vielä yksi patlerami täältä näin. 20 sekkaa, otetaan se siitä niin ja sitten mennään hyökkäämään sen jälkeen. Okei, eiköhän mennä sitten. Meillä on se minioni siellä seisessä, että periaatteessa kannattaisi toi RDV varmaan ottaa ensin. Mä katson nyt paljon nää. Joo, okei. Kaksi riittää kaikkiin tyyliin. Ainakin melkein. Sitten tullaan siitä vaan sisään. Laitetaan sinne vielä se. Oho, se on näköjään. Joo. Joo, tällä kertaa meillä alkaa tää teho vitonen olemaan aika lailla max nytten. Meiltä niinku puuttuu näitä tämmösiä trappeja just täältä näin. Sit se alkaa olla siinä, mä en tiedä mikä levu tää on, 6. Toi on myös kutoselle, tää on nyt 4. Okei, no tätä tykkiä pystyy keittämään vielä kerran. Ja sit se onkin siinä, murjeet nyt pystyis, mutta mä en halua keittää niitä. Joo, tää on aika lailla tässä tää basen niinku defuja on saatu. Tässä basessa nyt on vielä aika paljon, kun me vasta päästiin BH3:lle. Joo, tällaista tällä kertaa. Mennään sitten seuraavalla kerralla ja se olisi sitten tältä erää. Morjens!